No niin, täällä me ollaan Aspiranin vuoristolla ja ajetaan Eeron kanssa tänään vähän enduro-treeninkiä. No niin Eero, tervetuloa tänne meille. Kiitos, kiitos. Hienot on maisemat ja hyvältä tuntuu toi ratakin ja aurinkokin paistaa, niin mikäs täällä on ajelessa? No minne sä oot nyt menossa täältä meiltä? Meidän matka jatkuu huomenna kohti Espanjaa ja siellä ollaan kuukauden verran reenaillaan siellä ja sitten pikku pikavisiitti Suomeen ja sitten taas alkaa Italian mestaruussarja ja sitten sen jälkeen Italiassa vähän reenaillaan vielä ja sitten onkin vuorossa ekat MM täällä tai Espanjassa ja Portugalissa. Niin, ne ensimmäiset ovat sitten huhtikuussa vissiin Ranskassa ja sitten seuraavaksi eikö tuolla Espanjassa ja sitten Portugalissa? Joo, niin? joo, kyllä. Joo. No mikä sulla on tavoite tänä vuonna? No eihän siinä paljon muuta tavoitteita voi olla kuin maailman mestaruus, että hopea ja pronssi löytyy jo, niin mestaruus puuttuu, niin sitähän sitä haetaan. No täytyy sanoa, että meidän M-Expressille pidetään peukkuja. Kiitos, kiitos.